5, 4, 3, 2, 1, aja. Ja täytetään vaan sen. Oikealle näyttäis kääntyvää. Kolmosella vaan ja sinne vaan jo. Ja vasenta lähtee ylös. Ja mennä vaan. Hyvä. Oikealle nypyltä hiukan. Ja vasen voi olla vähän piukka. Ei oo sinne vaan. Ja täyttä sinne oikeeseen. Hyvä. Kohta lähtee oikealle. Ja vasen perään. Ei oo piukka. Ja yli vaan täyttä. Ota vähän poista, en tiedä yhtä. Vasemmalle varmaan tuolta, mutta... Ja kolmos. Kääntyy aika paljon. Ota kakkoselle. Ja sinne vaan. Oikealle lähtee, voi olla vähän piukka. Joo, anna mennä. Oi, totta maali. Anna mennä. Nypyltä suoraan ja oikealle vähän. Käännys. Hyvä. Ja täyttä vaan. Ota vähän pois. Ja yhtä. Sinne vaan. Kolmosella vaan mennään tää. Anna mennä vaan. Vasemmalle lähtee hiukan. Kolmosella vaan. Anna mennä. Ja täyttä yli. Tää voi vähän kääntää. Ja sinne vaan. Anna mennä vaan. Käänty. Entä nyt suoraan menee yli. Ja yllättävä hyppy sillalle. Ota vähän. Joo. Pois vasemmalle. Hyvä. Mennään. Vie vaan täysiä. Oikealle lähtee vähän pois. Kolmosella vaan sinne. Hyvä. Kääntyy vähän jyrkempi. Suoraan näyttäisi menevä. Lähtee vähän oikealle tästä. Kato vähän millainen on. Aika piukka. Ja oikealle tästä voi. Ei mitään. Tästä jatketaan.
Oikealle näyttäisi lähtevän tuolla. Ei, vasemmalle. Ei vittu enää mitään. Nypyltä vähän oikealle. Voi kääntyä aika paljon väkeä, paljon yleisöä. Hyvä. Täyttä sinne vaan. Ekasta täyttä yli toiselle vähän pois. Näyttäisi kääntyvän vasemmalle. Ja sinne vaan. Tuolta sitten. Ja sinne vaan jo. Anna mennä. Sinne vaan. Anna mennä. Täyttä vaan. Vähän pois. Kääntyy. Hop. 1. Ajan. Kolmosta vaan. Täyttä sinne. Loivaa vasenta. Aika loiva oikein. Ja vasemmalle lähtee. Ja vetoo vaan. Ysikymppi vasen. No sitten ja. No, tää paali sisällä. Ja. Hyvä. Oikealle näyttää tuosta nypyltä lähtevä. En tiedä yhtään. No. Ja vasen. Voi olla aika piukka. Ja 90 vasen tuo päästä. Tarkkana tän irtosoron kanssa. Pidä linjalla. No 90 oikea tuolta päästä. Ja täyttä vasempaan. Kolmosta vaan. Ja vasenta lähtee menee. Oikein. Ei mene sinne vaan. Ja suoraan hiukan vasemmalle. Tuolta anna mennä vaan. Täyttä vaan. Oikee täyttä. Ja hiukan pois. Ja vetoo vaan. Tähän. Ja sinne vaan jo. Anna mennä. Ja nelosta. 90 oikee. Ei, siitä jarru. Kakkosella nätisti sinne vaan. Ja veto. Hyvä. Se täyttää se oikein vaan se. Pistä nelosta vaan. Nyppy ottaa hiukan oikealle. Ja kolmosella sinne vasuriin vaan. Oikealle kääntyy kolmoselle. Rauhassa. Onko lähellä jo? Oikealle lähtee tästä. En osaa sanoa. Aika piukka.
mennä vaan, ei käänny. Ja vasemmalle sieltä sitten loivasta. Pudota kolmos. Joo, sinne vaan. Vähän vasemmalle ja nypyltä on ilmeisesti oikealle. Anna mennä vaan, täyttä vaan, täyttä vaan. Nelosella vaan annat mennä. Kaa lisää. Sinne vaan. Ja nelosta. Aika tiukka taitaa olla. Koitetaan mennä kolmosella. Joo, sinne vaan. Hyvä. Joo, itse kolmosella sinne oikeeseen vaan. Ja 90 vaaseen. Ei ihmeellisyyksiä. Kakkonen vaan ja rauhassa kääntö ja veto. Anna mennä vaan jo. Ja takapiikki vaaseen. Ei mitään ihmeellistä tässä. Jarru, vedä jarruta aika pienellä. Ja vaasenta, pidä kolmonen päällä vaan, anna mennä. Vähän kääntyy lisää. Kakkonen. Hyvä. Ja sinne vaan. Ja täyttämään. Hyvä. Tuli hyvin. 3, 2, 1. Aja. Ja oikealle lähtee. Pistä kolmonen vai mennään kolmonen. Vähän kääntyy jyrkemmin. Ja samanmoinen vasen perä. Yllättävän jyrkkä. Ja sinne sitten. Ja nelos. Pidä jarrussa puhtaalla. Vasemmalle lähtee. Ota kolmonen päin. Voi olla aika tiukka. Sinne vaan. Nypyltä varmaan oikealle, en sano yhtään kuinka jyrkkä. Ota pois, ota pois. Sinne vaan just. Ja vasen perään on tiukka. 90 vasen. Ja täyttämään. Kaksi, yksi, aja. Sinne vaan. Ja nelosta. Ja kolmoselle. En osaa sanoa ihan tarkkaan oikealle, siitä vaan yli vaan.
Heitä kolmonen vaan. Vähän pois. Joo, sinne vaan. Ja huomio silta, vasen oikee. Ja tää tarkasti. Sinne. Hetkinen. Eikö tonne joo, ja sitten noin. Vittu, että oli Aikamoinen paikka saa. hämää. Mennä vaan, täyttä vaan. Ja täyttä maaliin.